Andy Alapotku podcast tässä taas, terve. King of Kings Helsingistä, toinen jakso. Mulla oli ollut suunnitelmissa, että mä tekisin tästä vähän enemmänkin jaksoja, mutta tää on sinikäli positiivinen ongelma. Et mä olin ajatellut, että siinä varmaan niitä matseja peruuntuu ja uusia matseja tulee huomattavasti enemmän kuin on käynyt. Ja sitten kun ei ole ollut mitään varsinaisia matsiuutisia, niin en ole sitten jaksoja tehnyt. Mutta tehdään tässä nyt nopea katsaus. Eli nämä matsit muuten, nehän on käsitelty jo edellisessä podcastin osassa, niin kattokaa tai kuunnelkaa se. Siellä on ennakot kaikista matseista, paitsi tästä, mikä peruuntui. Eli siinähän peruuntui tämä Jussi Pirttikankaan ja Juris Orlovsin välinen ottelu Pirttikangas ylikunnossa. Tästäkin onko 3 viikkoa tai jotain sellaista. Eli ja siihen saatiin nyt ihan hyvä paikkausmatsi, eli naisten matsi. Satu Mykkänen, joka on tainyrkkeily Euroopan mestari, niin ottelee virolaista Krista Padua vastaan. Mä oon tämän Padun nähnyt tuolla Moisakula fightissa, missä oli Forsberg ja Kurttila Henkka oli ottelemassa, niin siellä tää Padu kans otteli. Se oli hyvä, me katsottiin tuossa punnituksissa, että se oli varmaan päätä lyhyempi kuin se vastustaja ja ei näyttänyt niin läheskään yhtä atleettiselta, ja se oli kotikehän ottelija, kuitenkin ajateltiin, että nyt käy niinku naisille heikosti, mutta niinhän se vain voiton siitä väänsi, että tosi aggressiivisesti tuli päälle ja se oli kyllä itselle pienoinen yllätys siinä, että siinä niinku ulkonäkö petti. Ei ole teknisesti yhtä taitavaa kuin Satu. Satuhan on niinku todella hyvä, mutta semmoinen niinku aggressiivinen ottelija tulee päälle kyllä kovaa. Tuossa matsissa kyllä Satu ennakkosuosikki on mun mielestä. Se on teknisesti parempi, mutta tämä Padu voi yllättävän suuria ongelmia aiheuttaa. Naisten otteluissahan tyypillisesti on niin, että tämmöinen kovaa eteenpäin puskeva vastustaja voi olla teknisemmälle kaverille vaikeampi johtuen siitä, että koska iskuvoima suhteessa on heikompi, niin sinne voi niinku tavallaan mennä rohkeammin. Eli vaikka hän ottaisi niinku vastapalloon koviakin osumia, niin hän ei luultavasti niihin pyörry ja sitten pääsee tekemään niitä omia suorituksia. Et se on nimenomaan naisten otteluissa tommonen tyyli voi aiheuttaa niinku sille teknisesti paremmalle ottelijalle vaikeuksia. Toki siihen pystyy sitten kaikenlaista, jos Satu esimerkiksi pystyy menemään sivulle tai vetämään polvia vastaan tai muuta, niin varmaan tulee sitten virolaiselle pitkä ilta. Mutta mielenkiintoinen matsi joka tapauksessa, tosi hienoa, että saatiin hyvä paikkaus. Ja tosissaan niin 12 matsia, joista 11 pysynyt ennallaan siitä, mitä ilmoitettiin. Tämä oli mulle niin kuin suuri yllätys. Ja jos mietitte, että miten vaikka Cageissa tai muissa näissä suurin piirtein saman tason otteluilloissa, että kuinka paljon niistä tulee loukkaantumisia tai sairasteluja tai muita peruutuksia, niin siellähän on monasti, taisi olla viime Cageissa, oliko päämatsissa, niin kolmas jamppa sitten loppujen lopuksi, mikä saatiin ylipäätään sinne ottelemaan. En nyt tarkkaan muista, saattoi mennä ihan väärinkin, mutta joka tapauksessa tämä on niin kuin ihan tavallista, että se kortti näyttää aivan eriltä kuin mitä se on niin kuin alun perin ilmoitettu. Ja sittenhän siellä on vielä niitä, että sitä ei olisi ilmoitettu ja on kuitenkin matsi sovittu ja sitten peruuntuu. Iso syyhän on se, että vapaaotteluhan luonnollistaan on niin kuin riskialttiimpi laji reenata, eli ne painitilanteet, niin niiden reenaaminen vaan luonnostaan aiheuttaa enemmän loukkaantumisia. Sen näkee nyt jo ihan tyyliin vakuutusmaksuista tai kun katsoo reenejä, niin siellä tapahtuu enemmän niitä
kolhimisia, mutta miettisin tässä pikkusen sitä noin niin vapaaottelun väelle, että et kannattaisiko vähän miettiä sitten sitä, että miten siihen kisoihin valmistautuminen tapahtuu. Että voisiko niitä paineja, niitä kovia painitilanteita ehkä vähän niin kuin siirtää kauemmas siitä kisasta ja sittenhän jollain oheisharjoittelulla vaikka niin kuin se fyysinen kunto ja sitten keskittyä pystyottelun reenaamiseen siinä lähempänä, että olisiko sillä niin kuin mahdollista saavuttaa niin kuin parempi prosentti siinä, että miten päästään sinne kehään. Et totta kai se on, mä ymmärrän, että jokainenhan tietenkin haluaa, että kun ottelemaan menee, niin että on mahdollisimman kovas iskus, että voittaisi sen, mutta sekin on niin kuin aika iso ongelma, että jos sulla sä et pääse ottelemaan ollenkaan, ja sitten kun sulla on joku polvileikkaus, niin sä oot puoli vuotta sivussa, niin se ei sua niin kuin ottelijana hirveästi kehitä. Ja tuntuu, että ne nimenomaan näissä just ennen matsia tapahtuvissa kovissa painiharjoituksissa, niin tuntuu, että menee niitä paikkoja. Et tätä mä vähän miettisin, että onko. Niitähän on UFC:ssä esimerkiksi tehty ihan tilastojakin siitä, että tietyillä saleilla niin ottelijat peruu otteluita paljon enemmän kuin toisella. Että oliko se niin kuin jollain salilla 20% ja toisella se oli 6% tai jotain tällaisia oli ne erot. Et sillä harjoitustavoilla voi varmasti niin kuin vaikuttaa tosi paljon siihen, että kuinka suuri riski siihen peruuntumiseen on. Joo, vähän sivuraiteille menin tästä itse varsinaisesta aiheesta, mutta tosissaan matsit on jo käynyt läpi edellisessä osassa, niihin ei mun mielestä mitään niin kuin suurempia muutoksia ole tässä tapahtunut, että ottelijat on valmistautunut varmasti hyvin, sen tien, että Forsbergin luona on ainakin jengi käynyt Turussa sparraamassa. Siellä oli ainakin Ali Taimouri ja Tommi Savolainen ainakin käynyt. Sitten oli Pakkalainen Teemu, UFC-ottelija meiltä. Ja et siellä on pietty niinku kovaa leiritystä. Meiltä Oulusta sitten Suomella Lauri ja Kurttila Henkkani. Ne kävi tuossa vajaa viikon Valko-Venäjällä. Siellä Juri Bulati, joka on heidän tainyrkkeilyn maajoukkueen valmentaja, niin sen salilla. Siellä on esimerkiksi sellainen kaveri kuin Dimitri Varats. Pääsi ainakin Lauri sen kanssa sparraamaan. Se on siis tainyrkkeilyn maailmanmestari 6-7. Sitten siellä oli muitakin niin kuin arvokisan mitallisteja ja muita hyviä ottelijoita. Niin ja Bulat itse, joka kuulemma on parempi vielä kuin se Varats, niin hänen kanssaan, niin ja tietysti paitsi sparraamaan, niin myöskin reenaamaan, niin tosi hyvä iskus pitäisi jätkien olla. Ja varmasti on kaikki muukki, jotka tähän on osallistumassa, niin panostanut kovasti. Et kyllä nyt varmasti niin kuin jengi ainakin iskus on. Hyvät matsit tulossa. Tuosta televisioinnista vielä, niin mä oon nyt siinä käsityksessä, huomatkaa, tämä ei ole mikään virallinen ilmoitus, mutta RuutuPlussan lähetys alkaa kello 22, eli siinä on ilmeisesti vaan tämä niinku, pääkortti, eli 5 viimeistä matsia. Ne näkee sitten tämän alkukortin, missä on muun muassa tämä 4 miehen turnaus ja esimerkiksi tämä Satu Mykkäsen matsi, niin ne on cockfights.tv. Se maksaa siellä jonkun 4 euroa, se on dollareissa 4,99 ja mitä se on sitten valuuttakurssissa 4,30 tai jotain tällaista. Niin sieltä näkee tosiaan sen alkukortin sitten, mutta tunnetustihan kamppailu-urheilu on parasta paikan päällä, eli Kultsalle vaan, jos on sellaisella etäisyydellä, että pystyy. Esimerkiksi meiltä täältä Oulusta on jengiä lähdössä, Turusta kulma tulee bussilastillinen ja en tiedä mitä Lahdesta ja muuten tulee, niin varmasti niin kuin kannattaa sinne, jos vaan pääsee, niin tulla. Ja helsinkiläiset tietenkin kaikki ja kaikki pääkaupunkiseudun ihmiset, niin ilman muuta. Siellä oli tällä hetkellä, tai mä en tiedä tällä hetkellä, mutta eilen laskin, joka oli siis keskiviikko, niin ja perjantaina on matsit, niin eilen oli 600 lippua suurin piirtein myyty. Et 1200 sinne mahtuu, että ei varmaan ihan täyteen tule, mutta se, että parhaat paikat siellä alkaa olla jo aika lailla miehitetty, niin jos haluatte hyvät paikat, niin ottakaa ennakkoon, mutta tulkaa. Siinähän on joku Suomi-Britannia jääkiekkopeli on samaan aikaan.
Mutta näissä on se ero, että Suomi-Britannian jääkiekkopelissä ei niinku tarvitse kauheasti arvata, että kuka sen voittaa. Et tässä tapahtumassa niin ne matsit on niinku huomattavasti kilpailullisempia. Oikeasti siellä on jätkillä kovia vastuksia. Ei niin kuin ole tosiaan mikään semmoinen, että kaikki säkit hakataan. Toki toivon, että suomalaiset voittaa mahdollisimman suurella prosentilla, mutta kyllä hyvin todennäköistä lienee, että siellä tulee myös ulkomaalaisten voittoja. Että siellä on kovaa jätkää vastassa monella ja naista. Jees! Tämä tällä kertaa. Mä en sen enempää ala tästä siinä on tänään on puntarit sitten, toivottavasti kaikki pääsee painoihin ja sitten ei muuta kuin perjantaina sitten Kulttuuritalolla isketään. Moi moi!